Ja ottelun voittaja toisessa erässä ajassa 2.25 luovutuksella the winner Mikko Rupponen. Mikko, ei roiku räkäinen, tähän tulee senkkaan, mutta ei hätää. Kuuluu lähivuotteeseen. Mitä nyt tuntuu? Jos mä saan hetken alkaa puhua. Kiitos kaikille. Ja jos joukossa on joku sellainen, ketä on tullut tänne maksanut lippu sen takia, että mun olisi pitänyt otella täältä, niin pyydän anteeksi. Ja ei korvaa sitä. Toivottavasti ymmärrätte, että kuuluu lajin luonteeseen. Että kun leikitään kovaa, niin voi sattua jotain. Monta kertaa joutunut peruottelu. Toivottavasti täältä lähtisi parempi punkki. Kiitos kaikille.